Hei! Olen tekoälyääni Noora. Esiinnyn Sepon videoissa selostajana ensimmäistä kertaa. Tämä on mielenkiintoinen kokemus. Matka jatkuu. Sisämaa jää taakse ja suuntaamme kohti rannikkoa. But today the focus will be on Baila. But we'll be doing a few covers as well. Tolppakalastus alkoi toisen maailmansodan aikana. Kaikesta oli pulaa. Ei ollut kalastusvälineitä, eikä kaikille riittänyt ruokaa. Kekseliäät nuoret miehet alkoivat onkia ilman venettä tolpan nokasta. Vasta tsunami vuonna 2004 lopetti tämän kalastusmuodon. Nykyisin sitä esitellään turisteille. Galle on mielenkiintoinen yhdistelmä siirtomaa-aikojen hollantia sekä englantia srilankalaiseen tyyliin. Galle toimi aikoinaan tärkeänä satamakaupunkina hollantilaisille, portugalilaisille ja brittiläisille siirtomaavalloille. Gallen tunnetuin nähtävyys on Galle Fort, jonka portugalilaiset rakensivat jo 1500-luvulla. 1600-luvun aikana hollantilaiset rakensivat linnoituksen muurit. Fort Galle on luokiteltu Unescon maailmanperintökohteeksi. Kapeilta vilkkailta kaduilta löytää kauppoja, kirkkoja, kuppiloita ja hotelleja moneen makuun. Linnoituksen muurien sisältä löytyy hollantilainen reformistikirkko. Saman kadun varrella on myös anglikaaninen kirkko. Alueelta löytyy myös moskei, buddhalainen temppeli ja vielä hindutemppelikin. Sri Lankan vanhin, vuonna 1832 perustettu kirjasto. Gallen majakka ja hienoista rappioromantiikkaa. No huh. Vaaralliselta näyttää. Putoaako vai saako sähköiskun? Käärmeenlumoaja houkuttelee turistien rahoja. Katolisen koulun oppilaat ovat tulleet retkelle. Ja evästauko on menossa. Tsunami Hongani viharaja-patsas on pystytetty tsunamin uhrien muistolle. Peralia tsunamin muistinut. Tsunami iski Sri Lankaan voimalla. 40 000 ihmistä menehtyi. Miljoonat menettivät kotinsa. Aalto heitti kokonaisen junan metsään. 1700 ihmistä menehtyi historian pahimmassa rautatieonnettomuudessa. Vaikka vuoden 2004 Tapaninpäivän tsunamista on kulunut jo lähes 20 vuotta, on sen tuhoja edelleen nähtävissä. Rannan lähellä näkee vielä paljon autioituneita taloja. Ekho Surf Tentota. Rantahotellimme vauriot on korjattu aikoja sitten ja pääsemme nyt muutamaksi päiväksi viettämään rantaelämää Intian valtameren rannalla. Aurinko laskee Intian valtamereen. Lämpötila on 30 astetta. Ei hullumpaa. Seuraavana aamuna ei kuitenkaan jäädä rannalle makaamaan. Lähdetään tutustumaan lähitienooseen. Ensimmäiseksi mennään puukivikaivokselle. Puukivi, Moonstone, on puolijalokivi. Kovuudeltaan se on samaa luokkaa ylämaan spektroliitin kanssa. Timantin kovuus on 10. Safiirin yli 8,5. Ja kuukivi samalla asteikolla 6–6,5. Puukivikaivokset ovat pieniä. Syvyydeltään ne ovat 10–40 metrisiä. Kaivajat irrottavat tiukasta sorakerroksesta materiaalia, jota nostetaan maan pinnalle. Kappas vaan kuvaajakin on päässyt kuvaan.
Maan pinnalle nostettu materiaali vaskataan. Puukivet erotellaan lopuksi muusta sorasta. Puukivi on erityisesti rakastavaisten kivi ja annetaan perinteisesti häälahjaksi. Puukivi avaa sydäntä parannukseen ja auttaa hyväksymään rakkauden. Se on oivallinen kristalli ensimmäiseen tai uuteen rakkauteen sekä lohduttava kivi, jos rakkaus on salaisuus. Hyväntuuliset naiset hiovat valikoituja kiviä. Korusepät taasen näyttävät olevan miehiä. Onkohan tuon kameraa lähinnä olevan korusepän pullossa silmää kirkastavaa juomaa? Vai mitäköhän se on? Turistit tutkailevat rakkaudella valmistettuja puukivikoruja. Seuraavaksi käydään katsomassa Arjapalan ja poikien naamariverstasta. Naamioiden valmistus on käsityötä. Ne veistetään paikallisesta karurupuusta, joka on balsapuun tapaan hyvin kevyttä. Maskit maalataan myös käsin. Värit valmistetaan luonnosta saatavista ainesosista. Mattapintainen naamio on maalattu aidoin värein. Sen sijaan kiiltäväpintainen on usein synteettisin värein maalattua sarjatuotantoa. Raksha-naamioita käytetään paljon festivaaleissa ja kulttuuritansseissa. Naamioilla on omat merkityksensä. Kobra vangitsee vihollisensa ja tekee heistä orjia. Tulipaholainen projisoi vihaa ja torjuu pahaa. Riikinkukko tuo rauhaa, harmoniaa ja vaurautta. Nämä vain muutamana esimerkkinä. Naamioita on 3 päätyyppiä. Niitä esitellään Saksan ulkoministeriön avustamassa pikkumuseossa. Äsken nähtiin Raksha-naamioiden valmistusta. Sanni-naamioita käytetään parantamiseen. Näillä kyllä taudit lähtee. Tämä parantajan päässä auttaa kuulemma kaikkiin vaivoihin. Ja kolan naamioita käytetään perinteisten näytelmien rooleissa. Kapteenin Marinan rannassa nautitaan ensin kelluva lounas. Lounaan jälkeen lähdetään ajelemaan murtovesilakuuniin. Sukelletaan veneellä mangrovemetsikköön. Ohitetaan kelluva valintamyymälä. 5 sentin luodon pyhäkkö. Buddhalaisluostari. Pikkukala jalkahoitola ja useita isoja risuista tehtyjä rysiä pitkine aitoineen. Very popular in Sri Lanka. Also, I'm sure it's very popular over here. And this song is called Swing Low Sweet Chariot. I guess everyone knows this one. Okay, this has got a typical reggae flavor, so we're gonna sing along with it. Nuori kalastajakin nähdään ja laguunin suulla on pieni kalasatama mielenkiintoisen näköisine veneineen. Pitkän päivän päätteeksi tutustutaan vielä Kilpikonna-hautomoon. Johtaja esittelee ylpeänä laitostaan. Maailman 7 merikilpikonnalajista 5 laskee muniaan tänne Sri Lankan lounaisrannikolle. Hiekalla näkyy viime yönä munineiden konnien jälkiä.
Munat kaivetaan ylös ja haudataan uudelleen pedoilta suojaan. Tässä vipeltää päivän vanhoja konnia. Ne ovat laitoksessa vahvistumassa muutamia päiviä, kunnes ne päästetään hiekalle mereen vaeltamaan. Hautomon muutamat isot konnat ovat jollakin tavalla vaivaisia. Niitä seurataan pitkään ennen kuin päätetään, voidaanko niitä päästää takaisin luontoon. Tropiikin pimeys laskeutuu nopeasti. Illallisen jälkeen rannalta kuuluu musiikkia. Käärien tahdissa otetaan parit pina coladat. Kiertomatkamme kaikissa hotelleissa on tarjottu aamiaisbuffet, lounasbuffet ja illallisbuffet. Tarjolla on ollut sekä englantilaistyylistä että srilankalaista ruokaa. Hurreja on saanut lainausmerkeissä kaikilla vahvuuksilla, jos vain kanttia on riittänyt kokeilla. Kaikenlaisia kalaruokia on kyllä tullut kokeiltua. Mutta buffeet saa kyllä riittää pitkäksi aikaa. Intian valtameri ja Bentotan pitkät kultaisen hiekan rannat. Vesi on niin lämmintä, että siellä voi viipyä vaikka kuinka pitkään. Ja ollaan sitten poskittukin siellä kuin pienet lapset isoja aaltoja metsästäen. Ja käytiinpä snorklaamassakin. This one is called Piti Kotapang None. All right? And we're gonna have few dancers also coming in for this song. Whoa! Timon opastuksella teemme retken Brief-puutarhaan. Puutarhan suunnitteli upseerin uran jättänyt Bevis Bava. Australialainen Donald Friend tullessaan katsomaan puutarhaa ihastui siihen ja jäi asumaan tänne 5 vuodeksi. Bevis Bava oli avoimesti homoseksuaali. Donaldin taiteen ja Bevisin puutarhurin näkemyksen avulla puutarhasta muodostui 60-luvulla maailmankuulu kauneuden ja rakkauden puutarha. Maailman julkiksista muun muassa Vivien Leigh, Sir Laurence Olivier, Agatha Christie ja Tanskan kuningatar Ingrid kävivät ihastelemassa puutarhaa ja sen eksoottista tunnelmaa. Puutarhaan rakennettu talo. Jo sisääntulon aikuinen maneken patsas ennustaa minkälaiseen pilke silmäkulmassa tehtyyn, lähes tajunnan räjäyttävään arkkitehtuuriin tullaan tutustumaan. Rakennus houkuttelee tutustumaan itseensä monelta suunnalta. Seinillä on kauniita maalauksia. Kaikkialla on veistoksia ja kekseliäitä yksityiskohtia. Donald Friendin tekemä kankainen muraali Sri Lankan historiasta. Luonto työntyy kaikkialle. Taideteokset ovat sopusoinnussa kasvien ja ympäröivän maailman kanssa. Vierailija voi helposti mielessään kuvitella, miten riemukasta elämää täällä on vietetty.
Matkamme lähestyy loppuaan. Viimeinen ilta valtameren kuohujen ja kohinan äärellä. Jätämme jäähyväiset rannalle. Tuk-tuk alle. Geokätköilijä kaveri Markulle tuli luvatuksi etsiä täältäkin yksi kätkö. Ja löytyihän se kätkö melkoisen harhailun jälkeen. Oli erään ystävällisen perheen hoidossa heidän kotonaan. Kätkön löytymisen jälkeen ajellaan Beruvalan kalasatamaan. Täällä onkin melkoinen meno ja vilske. Värikkäitä kalastusaluksia, kalastajia, kalanostajia ja kalankäsittelijöitä kuhisee joka puolella. Seppo pääsee katsomaan kollegan paattia lähempääkin. Thank you. Thank you very much. Seurataan taidokasta tonnikalan käsittelyä. Meidän elintarvikeviranomainen ei ehkä tätä katsoisi hyvällä. Kuitenkin kaikki täällä syödyt vedenelävät ovat olleet hyviä ja maukkaita. Kollegan suurin kala ei mene kaupaksi. Ostajilla ei ole rahaa, pitää pakastaa parempia aikoja odottamaan. Ja pitihän niitä kuvia Seponkin entisistä kalapaateista näyttää. Paljon meikäläisiä värikkäämpiä ovat kalapaatit täällä päin. Kalasatamakäynnistä innostuneena päätämmekin syödä lounaaksi mereneläviä. Lounas nautitaan Bentota Gangajoen varrella upeissa maisemissa. Tuoreet tiikeriravut ja lion beer. Näillä eväillä jää Sri Lankasta hyvä maku suuhun. Ilta hämärtyy. On aika lähteä kotia kohti. Päätösillallinen ja yölento odottavat. Hauskaa on ollut ja hyvänä meitä on pidetty. Tähän loppuun laitan vielä kuvia matkamme varrella nähdyistä ihmisistä ja elämänmenosta. Para